äänesti kissaa 123. Tätä ääntä ei vielä voida laskea. Tellervo äänesti samaa kissaa ja se ääni lasketaan. Riitta on äänestänyt kissaa 313. Mari kissaa numero 328. Geir kissaa numero 123. Kristiina Kovalsuk kissaa numero 328. Elisabeth kissaa numero 313. Anne kissaa numero 123. Alessandro kissaa numero 328. Erik kissaa numero 313. Ja Charles ratkaisee äänellään, joka menee kissalle numero 313. Kategorian 2 paras aikuinen uros on Sininaamion Pyhä Virma, Viitu Juukersar ja omistajana on Hilkka Vanhatalo Surokista. Onneksi olkoon, tosi tiukka kilpailu. 1 ääni kissalle numero 79, se tulee Elisabetilta. Alessandron ääni kissalle 298. Ja sitten voisinpa väittää melkoisen murskaavasti kissa numero 206. Kaikki loput äänet. Onneksi olkoon. Ja tämä hoitokas norjalainen metsäkissa, ryhmää 8. Kilpparihopea täpivalkee on nimeltään Champion Foxy Force Rosidon Junior Winner ja kissan omistaa ilmeisen onnellinen Karita Sumel ja Mikael Axelqvist Pohtisista. Onneksi olkoon.